moi moi! Tervetuloa tsiikaan uutta videoa. Nyt me mennään vähän niinku edelliseen videoon viitaten vähän niinku jatko-osaa. Eli viime videossa puhuttiin vähän katukisaamisesta, sen historiasta ja sienestyksestä ja Stadio Openista ja noin poispäin, josta tavallaan nyt sitten muodostui ja lähti käyntiin toi Blacklist Street Race-sarja. Ja tää kausi on nyt tänä vuonna lähtee 9. vuosi käyntiin, eli pitkälle ollaan päästy ja katsotaan, että saadaanko 10 vuosi täyteen. Tässä on kevään aikana ollut jo kova kuhinaa ja puhinaa tuolla somessa puolesta ja vastaan kaiken maailman uusista säännöistä ja ajopaikoista ja noin poispäin. Mutta mun mielestä se vaan kertoo sen, että siellä on aika intensiivistä keskustelua ja välillä jengi lähtee ihan lapasesta jutut ja epäasiallistakin on, mutta luulen, että se vaan kertoo siitä, että kuinka suurella palolla tavallaan jengi on mukana, niin katsojat kuin kisajatkin ja ulkopuoliset kisajärjestäjät niin kuin tässä hommassa. Mutta mä löysin semmoisen vanhan videoklipin, missä mä oon niin kuin, mä en ole ihan varma nyt, siitä on varmaan kuin 8 vuotta aikaa, 7, mä epäilen näin, jossa mä oon tavallaan niin kuin avannut Blacklist-hommaa kohtuullisen perusteellisesti. Ja mä ajattelin, että mä pyöräytän teille sen nyt tähän näin, ja me voidaan sillä vähän niinku mennä suoraan tähän asiaan, että mikä juttu on Blacklist, mistä on saanut alkunsa ja mikä siinä on niinku idea. Niin ei muuta kuin tervetuloa mukaan tsiikaa tätä videoa ja mennään tsiikaan. Blacklist pitää yllä Suomen nopeiten kiihtyvien katuautojen top 10 listaa. Blacklist pitää yllä Suomen nopeiten kiihtyvien katuautojen top 10 listaa. Listalle pääsee vain haastamalla ja voittamalla listalla edellä olevan auton. Koska kyseessä on todellisten katuautojen lista, kisoja ajetaan pääsääntöisesti katuolosuhteissa eli liimaamattomilla radoilla, tosin muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. Kisavilla autoilla pitää tarvittaessa pystyä ajamaan myös kadulla. Muita sääntöjä kisavilla autoilla ei juurikaan ole. Häviämällä haasteen tai haasteeseen vastaamatta jättäminen pudottaa aina automaattisesti yhden sijan. Jokaisella kuskilla on mahdollisuus kipata yksi kisa kauden aikana, jos perusteet siihen ovat riittävät, esimerkiksi moottoririkko. Kahden peräkkäisen kisan väliin jättämisestä putoaa listalla automaattisesti yhden sijan alaspäin. Ja listalta putoaa automaattisesti kokonaan pois kolmen peräkkäisen haasteeseen kieltäytymisen jälkeen. Blacklistan häntä, eli numero 10, on sellainen henkilö, kenen pitää osallistua kaikkiin kisoihin, jos paikalle on ilmoittautunut haastajia. Ja jos hän ei ole paikalla, kymppisiä vapautuu haastajille. Lista on aina auto- ja kuskikohtainen, eli samalla autolla ei voi Blacklistiin osallistua useampi kuski, eikä sijoitusta voi puolustaa eri autolla kesken ajokauden. Sama juttu, jos kalusto vaihtuu, listalta on automaattisesti ulkona, ja kipuaminen listalle pitää aloittaa alusta. Tällä hetkellä Blacklist näyttää tältä. Siellä 10, eli portinvartijana, on Ade keltaisella Vegalla. Siellä 9, Mr. Soini Rambo Ramblerilla. Siellä 8, Mr. Hermonen Jeppu Valiantilla. Siellä 7, Mr. Rantakari Tunneli Dusterilla. Siellä 6, Mr. Forsman Sevetellä. Siellä 5, Mr. Paukkuri vihreällä Dusterilla. Siellä 4, Mr. Sinisalo, hopea oranssi Camaro. Siellä 3, Mr. Sarapuu, Audi S4 Farkulla. Siellä 2, Mr. Uskali, Blacklist Buikilla. Siellä 1, Mr. Hakulinen, alias Holo, Armalla Nova. Idea Blacklist-sarjasta lähti itämään jo toistakymmentä vuotta sitten, kun tuli vierailtua lentokentällä järjestetyissä katuautokisoissa, joissa on aina ollut paljon yleisöä ja osallistujia paikalla. Ja samaan aikaan virallisissa kisoissa käydessä näki, että kato on käynyt niin kisajissa kuin katsojamäärissäkin.
Ja ainakin striittipuolen luokissa oli hirveätä vääntöä autoihin koskevissa säännöissä ja yleisestikin siitä, että mikä on oikean katuauton määritelmä. Näitä asioita mielessäni pyöritellessä mietin, että kuinka saisin laittomat katukisaajat, lentokenttäkisat ja sääntöverkkoihin sotkeutuneet kisaajat yhdistettyä, jolloin omassa päässäni loksahtivat palaset kohdalleen ja aloin suunnittelemaan Blacklist-sarjan raameja. Netissä on ollut paljon keskustelua siitä, että kuinka katukelpoisia nämä Blacklist-autot on. No sääntöjen mukaan Blacklist-autolla pitää pystyä ajaa kadulla tarpeen vaatiessa. Ja jos meillä ei ole mahdollisuutta kison yhteydessä ajattaa autoja kadulla, niin sitten me ollaan järjestetty kesän aikana jotain tapahtumia, missä nämä autot on käynyt kruisailemassa. Viime kauden kisojen yhteydessä tuntui olevan hankalaa järjestää kilpailijoille katuajolenkkejä, joten päätimme järjestää niitä sitten kilpailujen ulkopuolella. Tällä kertaa me oltiin Kehäkeessä pihalle sovittu treffit kaikkien Blacklist-kuskien kanssa ja sinne melkein kaikki pääsikin paikalle. Ja siitä me lähdettiin Kehäkeessä pihalta sitten letkassa ajamaan kohti Heurakan parkkista, jossa oli Tixi Cruisingit. Ja tää on mun mielestä hyvä osoitus siitä, että Blacklist-autot on katuautoja, koska niillä pystyy liikkumaan normiliikenteen seassa. Mun poikikaan ei ole maailman paras eikä taloudellisin katuauto, koska se kuluttaa VP:n kisabensaa yli litran kilometriä kohden. Lompakon vitutusta lukuun ottamatta, sillä ei ole kyllä mitään ongelmaa kruisalla kadulla. Mutta Holon auto on kyllä hienosti onnistunut yksilö, että se kulkee viinalla ja ukko painaa menemään sillä pidempiinkin siivuun, välillä ihan kisapaikoilla ja välillä itse cruisingeihin. Heurakan parkiksella näyttävää Blacklist-letkaa oli ihailemassa suuren yleisön lisäksi myös virkavalta. Mun mielestä tämä on osa katukisautolun suolaa, kun kilpureilla pysytään myös kruisailemaan yhdessä. Näiden erikseen järjestettyjen yhteiskruisailuiden lisäksi Blacklist-autot ovat hyvin usein nähtävissä myös muissa tapahtumissa ympäri Suomea, kuten Holo Porvoon ja Rantakari-Lahden cruisingeissa. Meidän Tallinnan autot ovat vastaavasti tuttu näky Vantaan ja Stadin cruisingeissa. Jees, jees! Se oli sellainen pätkä. Meikäläiselläkin taas olla pari ryppyä vähemmän ja enemmän fledaa. Ihan hauska. Hauska muisto, että tommonen sattu löytymään. Sopii just tähän hetkeen varsin hyvin. Mut ei tästä sen ihmeellisempää. Pyytäisin, että kommentoikaa tähän videolle vähän, että mitä mieltä te ootte niinku tosta Blacklist-sarjasta. Oletko yhtään seurannut sitä, jos ootte, niin mitä siinä on hyvää, mitä siinä on huonoa. Ja tosiaan tänä vuonnakin ajetaan ainakin 5 ajopäivää kahinaa ympäri Suomea. Ja tästä saa lisää tietoa somesta hakusanalla Blacklist Street Race. Instagramista löytyy tili ja Facebookissa on varsin aktiivinen tili. Ja sitten tuolla Overdrivella on kans hyvin aktiivinen foorumi, topikki. Ja sen verran mä vielä mainostan, että meillä on luonnollisesti ollut näitä Blacklist-tuotteita, huppari ja teepaitaa jo pidemmän aikaa kannatusmielessä myynnissä. Ja niitä pystyy tilaamaan tuolta meidän webshopista osoitteesta shop.bomber.fi. Joten jos sä haluat kantaa ylpeänä Blacklist-supportvaatteita, niin käy tilaa itsellesi oma paita ja huppari. Niin
pääset kannattamaan sarjaa. Ei mulla muuta. Normin lätinät. Jos et tilannut vielä kanavaa, ryhdy kanavan tilaajaksi. Ja se on moi.